Suukko 2-aluksella on hyvin mielenkiintoinen historia. Se on rakentensa puolesta ollut tuiki tavallinen neuvostoliittolainen troolari, mutta varustelu viittaa ihan johonkin muuhun kuin kalastamiseen. Kylmän sodan aikana se oli yksi lukuisista Neuvostoliiton epävirallisista tiedustelualuksista. Video on kuvattu yhteistyössä alusta nykyään operoivan Suukko 2-yhdistyksen kanssa. Yhdistyksen toimintatarkoituksena on Itämeren merenkulun ja kulttuurihistorian säilyttäminen ja esiin tuominen. Yksi kiinnostava toimintatapa on, että keräävät satamissa merenkulkijoiden tarinoita ja koostavat niistä teatteriesityksiä. Tarinoista tehdyt teokset esitetään aina kohteena olevassa satamassa Suukko 2 Ruumateatterissa. Suukko 2 on myös suosittu YouTube-kanava, jossa on kiinnostavia nostoja merenkulusta ja laivaelämästä ylipäätään. Kylmän sodan aikainen vakoilu ja tiedustelu oli aktiivista ja laajaa toimintaa, myös merellä. Isot ja pienet merivallat operoivat aluksella, jotka olivat erikoistuneet keräämään ja analysoimaan kaikenlaista signaalidataa. Pääasiallinen toimintatapa oli pysytellä kansainvälisillä vesillä ja sieltä käsin elektronisilla tarkkailulaitteilla seurata vastapuolen toimintaa. Yksinkertaisimmillaan pyrkivät vain saamaan selville radiolaitteiden ja tutkien käyttämiä taajuuksia, tehoja ja suuntimia. Hydrofonilaitteet tallasivat alusten äänijälkiä. Jotkut alukset kykenevät myös sieppaamaan ja purkamaan salattua viestiliikennettä. Toiminta perustui pääasiassa passiiviseen tekniikkaan, eli radioliikenteen seuraamiseen ja hydrofonikuunteluun. Tiedustelualusten toiminta ja niiden hätyyttely meni ilmeisesti 60-luvulla vähän liian villiksi, niin USA ja Neuvostoliitto tekivät vuonna 1972 kahdenvälisen Välikohtaukset merellä -sopimuksen. Siinä sopivat yleisluontoisesti, että tiedustelualukset pysyttelevät kohtelijan etäisyyden päässä ja välttelevät häiritsemästä muuta merenkulkua. Lisäksi sopivat, ettei vastapuolen aluksia maaliteta aggressiivisesti, eikä yritetä edes sokaista valonheittimillä, lasereilla tai valaisuraketeilla. Sopimuksen ensisijainen tarkoitus oli estää jonkun pikkutapahtuman eskaloituminen sotatoimiksi, mutta se sisälsi myös ajatuksen, että kaikki tiedustelutoiminta ei ole vahingollista. Jos osapuoli järjesti sotaharjoituksen, niin olivat vain tyytyväisiä, jos tieto omasta ylivertaisesta kyvykkyydestä meni vastapuolen tietoon. Ja tiedustelun avulla vastapuoli saattoi todentaa, ettei sotaharjoitus ole vaikka joku yllätyshyökkäyksen valmistelu. Tiedustelualuksissa näkyvimpiä olivat viralliset signaalitiedusteluun suunnitellut ja rakennetut alukset, mutta niiden varjossa on aina ja kaikkialla kulkenut epälukuinen joukko matalan profiilin aluksia. Neuvostoliitto ei suinkaan ollut ainoa, joka harjoitti tiedonkeruuta muokatulla siviilialuksella, mutta niiden määrä ja toiminnan laajuus oli aivan omassa mittaluokassaan. NATO-tunniste alustyypille oli mielestäni aika kuvaava. Auxiliary General Intelligence, eli karkeasti käännettynä yleiskäyttöinen aputiedustelualus. 70- ja 80-luvulla Neuvostoliitolla oli alusmäärällä laskien maailman suurin kalastuslaivasto. Etenkin valtamerillä niiden toiminta oli hyvin keskusjohdettua. Kalastusalukset liikkuivat laivueina, joukko erikokoisia troolareita suoritti itse kalastamisen,
Saalis siirrettiin isompiin aluksiin, jossa suoritettiin kalansaarien prosessointi ja teollinen jäähdyttäminen. Osa noista troolareista oli varustettu johonkin muuhun kuin kalastamiseen. MS Suukko 2 on alun perin 1966 Atskarhaidin telakalla rakennettu neuvostoliittolainen trooleri. Alukseen on tehty aika isojakin muutoksia, kun tämä on muutettu Suomessa siviilikäyttöön, mutta täällä kyydissä pääsee kuitenkin tunnelmaan, minkälaista elämä vakoilulaivalla on joskus ollut. Rakenteellisesti tämä on tyypillinen alustyypin edustaja. Tekniikka oli vanhanaikaista jo silloin 60-luvulla, mutta kaikki on kuitenkin koeteltua ja toimivaksi testattua. Nopeiksi tai kauniiksi näitä ei voi sanoa, vaan ennemminkin äärimmäisen merikelpoisia työjuhtia. Troolariksi tämä on vähän pienemmästä päästä, eli on tarkoitettu toimimaan rannikon läheisyydessä. Tämä voi olla merellä yhtäjaksoisesti 11 päivää, mutta juomavesi, polttoaine ja muonatäydistön avulla vaikka kuukausia. Tietojen mukaan tämän Neuvostoliitto-aikainen nimi oli Liua ja kotisatama oli Tallinna. Aluksella on pääosin purjehdittu Itämerellä. IMO-tunnuksen perusteella viimeiset sijaintitiedot löytyvät kuitenkin Afrikan rannikolta, eli tällä on levitetty sosialismin ilosanomaa päivän tasajalle saakka. Laiva remontoitiin siviilikäyttöön 2020 ja siinä selvisi, että troolarilla on ollut ihan joku muu käyttötarkoitus kuin kalastus. Ruuman kylmäsäilytyslaitteiden tilalla oli lämmityspatteristo ja sinne oli vedetty epäilyttävän paljon kaapelia. Myös kalan lastausaukot oli hitsattu umpeen jo telakalla sekä yksi ruuman laipioista puuttui. Aluksen antennit ja radiohytin sähkönsyöttökaapelit olivat ylimitoitettuja kalastuskäyttöön. Ohjaamon karttakaapista löytyi tarkkoja merikarttoja Suomen, Ruotsin, Tanskan ja Iso-Britannian rannikolta. Tämä tila on alun perin ollut aluksen ruuma, jossa on siis sijainnut tiedusteluupseerien työ- ja majoitustilat. Alus on sen verran kapea, että tuskin on ollut erillisiä miehistöhyttejä, vaan punkat on erotettu työtilasta verholla. Tähän voisi majoittaa jotakin siedettävästi reissun pituudesta riippuen 4–6 miestä. Nykyään tiedustelukajuutan paikalla on teatterisali. Sisäänkäyntiä on helpotettu, mutta mielestäni hämärä valaistus tekee kyllä oikeanlaista tunnelmaa. Eli jos joskus tulet tänne katsomaan alukselle jotakin teatterinäytöstä, niin voit kuvitella, että joku elämänsä kyllästynyt tiedusteluupseeri on istunut samalla penkillä. Konehuone on sinällään mielenkiintoinen, sillä pienessä kalastusaluksessa on ollut suhteellisen tehokkaat apukoneet vinssien ja kylmälaitteiston pyörittämiseen. Eli tiedustelulaitteet ja ylimääräinen miehistö eivät tarvinneet lisäjärjestelyjä. Radiosignaalien vastaanottaminen ja tallentaminen on aika perustekniikkaa, ei edes vaadi mitään suurteholaitteita. Ohjaamo on merkittävästi erilainen kuin alkuperäinen. Tämä on tilavampi ja modernimpi. Onneksi sentään muutama esine on säilytetty muistoksi jälkipolville. Samoin keulakannen mökki on uustuotantoa, alkuperäisessä on ollut ihan avonainen kansi.
Alusten vakoilu- ja tiedustelutoiminnasta ei tietenkään ole täsmällisiä dokumentteja olemassa. Olen muutaman radio-, tutka- ja tiedusteluihmisen kanssa pohdiskellut ihan yleisellä tasolla, minkälaista tiedustelutoimintaa näillä on mahdollisesti harjoitettu. Eli mitä tässä nyt esitetään ei ole tietoa, vaan johtolankoihin perustuvia päätelmiä. Valetrollarit ovat käyttäneet varsin matalan tason tiedusteluteknologiaa. Trollareista on paljon valokuvia, niistä näkee, että antenneja on paljon kalastuskäyttöön, mutta ei kuitenkaan mitään erikoistekniikkaa. Tunnuksettomaan vakoilutrollariin ei edes kannata laittaa mitään liian salaista tiedustelulaitteistoa, on liian suuri riski, että vastapuoli kohdistaa siihen jonkin kaappausoperaation. Neuvostoliitolla oli myös ihan oikeita signaalitiedustelulaivoja, joiden varustelu ja miehistön määrä on ihan eri mittakaavassa kuin näissä kalastuspurtiloissa. Todennäköisesti vakoilutrollarien tärkeimmät työkalut olivat kiikarit, kamera ja muistiinpanovälineet. Trollarit ovat norkoilleet satamien ja tärkeiden meriväylien läheisyydessä ja kerjänneet kaiken mahdollisen ylös. Tietoja on sitten myöhemmin voitu yhdistää muuhun tiedustelutietoon. Mereltä lähetetty reaaliaikainen tiedustelutieto on ollut lähinnä hyvin yksinkertaista. Havaittujen alusten määriä, tyyppejä, nimiä ja liiketietoja. Neuvostoliitto oli varsin taitava kompensoimaan jälkeenjäänyttä teknologiaa silkalla määrällä. Yksittäinen trollari ei ole kummoinen tietolähde, mutta jos merillä on kymmeniä vastaavia aluksia, niin haavin alkaa tarttumaan kaikenlaista kiinnostavia tiedonmurusia. Vakoilutrollareilla oli ainakin teoreettinen kyky suorittaa sabotaasia ja erikoisoperaatioita. Näillä olisi huomaamattomasti toimitettu tunnuksettomia vihreitä miehiä toimialueelle. Sellaisten operaatioiden valmistelu on ainoa looginen syy, miksi tälläkin aluksella on ollut esimerkiksi Ruotsin rannikon todella tarkkoja lähestymiskarttoja. Sellaisessa operaatiossa oli vain semmoinen haaste, että nämä trollarit olivat hyvin julkinen salaisuus. Missä ikinä liikkuvat, niin niitä pidettiin rutiininomaisesti tarkasti silmällä. Netissä kiertää kuvia jopa torpedoputkilla varustetusta trollareista, mutta ei kyllä pysty keksimään ainuttakaan skenaariota, jossa hitaan trollarin kannattaisi suorittaa torpedohyökkäys. Maalaisjärjellä ajatellen vaikka miinojen lasku tai vedenalaisten kaapelien tärveleminen olisivat luontevampia tehtäviä. Kyselin talvella katsojilta apua tähän videoon ja löytyy joku, jonka setä oli työskennellyt 80-luvulla konemiehenä samantyyppisellä trollarilla. Oli kuulemma ollut hyvä ja karhettu työpaikka, palkka ja edut olivat tuplasti paremmat kuin kalastusaluksilla. Hänelle meni kysymyslista aluksen teknologiasta ja tiedustelutoiminnasta, mutta vastaus oli suurin piirtein, että ei siellä kukaan mitään tiedustelua pystynyt tekemään. Upseerit ei tehneet muuta kuin ryyppäsi lukitussa kajuutassaan, välillä huusivat komentoja, että suunnataan sinne tai tänne. Nuo mystiset trollarit olivat joskus niin arkipäiväisiä, että epäilykset heräsivät, jos sellaista ei näkynyt. Palvelin aikanaan vartioveneellä ja osallistuttiin rannikkolaivaston isoon harjoitukseen Suomenlahdella. Joku oli ruvennut ihmettelemään, kun aluevesirajan tuntumassa ei ollut trollaria parkissa. Yllättäen ruvettiin harjoittelemaan sukellusveneen etsintää. Muutaman tunnin kuluttua ensin rannikkotykistölinnake ja sitten useampi alus sai kuulohavainnon poispäin liikkuvista potkuriäänistä. Seuraavana päivänä oli joku trollari taas merellä.
Se kai löysi hyvän kala-apajan, kun mateli ihan parin solmun nopeudella aluevesirajan tuntumassa. Tapaus jäi aika väkevästi mieleen, koska olin itse aika tuore sukellusveneen torjunta-aliupseeri. Muistan nuoremman ikäluokan matsuruusien kysyvät ilmeet, kun ruvettiin valmistelemaan syvyyspommeja ja raketinheittimiä. Jotenkin kai onnistuin säilyttämään ulkoisen rauhallisuuteni, tai ainakaan kukaan ei jälkikäteen kehdannut sanoa, miten kalpea olin itsekin. Ymmärrän vakoilutrollarien käytön Itämerellä. Eihän esimerkiksi Suomi voinut YYA-aikakaudella vakoilualuksista kenellekään reklamoida. Mutta rohkeasti näillä trollareilla on varistettu valtamerilläkin jopa amerikkalaisten lentotukialusosastoja. Vakoilutrollarit olivat sielläkin niin yleisiä, että saivat Tattletales-lempinimen, perustuu johonkin 70-luvun TV-visailuun. Maailman merillä ei taida olla sellaista satamaa, rannikkoa tai meriväylää, missä nämä salapäiset trollarit eivät olisi norkoilleet. Näiden toiminta hiipui moneksi vuodeksi, kun Neuvostoliitto hajosi 1991. Ja seuraavan vuosikymmenen aikana myös Venäjän kalastuslaivasto modernisoitiin, aluskoko kasvoi ja pienet trollarit jäivät sivurooliin. 2010-luvun aikana Venäjä otti taas vanhoja keinoja käyttöön. Mediassa on juttuja sieltä ja täältä, että erikoisia venäläisiä kalastus- ja rahtialuksia on taas nähty paikoissa, jossa niitä oikeastaan ei kuuluisi nähdä.